Ensimmäinen melanooman merkki on usein se, että vanha luomi muuttuu tai iholle ilmaantuu uusi luomi. ABCDE-sääntö auttaa muistamaan, millaisia luomia tulee tarkkailla. Asymmetry. Epäsymmetriset, puoliskoiltaan erilaiset luomet. Border. Luomella on epätasaiset rajat. Color. Luomessa on useampaa kuin yhtä väriä. Diameter. Luomen suuri koko, eli sen halkaisia on yli 6 mm. Evolving, elevating. Luomi muuttuu väriltään tai kooltaan tai kohoaa ihon tasosta ja on pinnaltaan epätasainen.